Sammy Davis Jr. piti varastotilaa valenimellä. Hän maksoi käteistä joka kuukausi kuolemaansa asti. 3 vuosikymmenen ajan se oli koskemattomana Burbankin varastossa. Kun he lopulta avasivat sen, tutkijat löysivät muutakin kuin muistoesineitä. Siellä oli kirjeitä hänen oikean äitinsä henkilöllisyydestä, nauhoja keskusteluista, jotka voisivat tuhota urat, ja todisteita siitä, mitä Kim Novakin kanssa todella tapahtui vuonna 1958. Hän dokumentoi kaiken. 30 vuoden hiljaisuuden jälkeen totuus on vihdoin paljastunut. Sammy Davis Jr. syntyi 8. joulukuuta 1925 Harlemissa, New Yorkissa. Hänen vanhempansa Sammy Davis Sr. ja Ella Sanchez olivat molemmat varietee-esiintyjiä. Tämä tarkoitti, että Sammy astui maailmaan showbusiness jo veressään. Mutta hänen tarinassaan oli piilotettu osa. Hänen äitinsä Ella oli kuubalainen. Perhe piti asian hiljaa Amerikassa tuolloin vallinneiden Kuuban vastaisten tunteiden vuoksi. Noina päivinä tällaisten juurien paljastaminen saattoi vahingoittaa levymyyntiä ja yleisön kannatusta. Jo vastasyntyneenä Sammyn elämää muovasivat rasismi ja tarve piilottaa osia itsestään. Harlemista, joka pursui Harlemin renessanssin energiaa, tuli hänen ensimmäinen näyttämönsä, joka loi sävyn koko loppuelämälleen. 2 vuoden iässä Sammy esiintyi jo Will Maston trion kanssa, jota johti hänen isänsä ja perheystävänsä Will Maston. Useimmat taaperot leikkivät leluilla. Sammy tanssi ja lauloi teattereissa ympäri maata. Parrasvaloista tuli hänen leikkikenttänsä, mutta se tuli kalliiksi. Hänellä ei ollut normaalia lapsuutta. Sen sijaan hän oppi hurmaamaan yleisöä ja hallitsemaan taitonsa muiden lasten käydessä koulua. Jatkuva kiertue oli uuvuttavaa, mutta se antoi hänelle voimaa. Se näytti hänelle myös rasismin rumat kasvot Amerikassa. Hän näki kylttejä, joissa luki vain valkoisille, ja tunsi kirvelevän erilaisen kohtelun. Tuo sisäinen palo murtaa muureja syttyi nuorena. Vasta 3-vuotiaana Sammyn elämä otti uuden käänteen. Hänen vanhempansa erosivat. Hänen isänsä otti huoltajuuden ja vei hänet entistä syvemmälle showbisnekseen. Will Mastonista tuli enemmän kuin mentori. Hänestä tuli kuin kummisetä, joka suojeli Sammya parhaansa mukaan. Mutta suoja oli rajallinen. Sammy näki mustien esiintyjien kohtaaman syrjinnän. Mutta hän näki myös, kuinka taistella vastaan lahjakkuudella, tyylikkyydellä ja väsymättömällä kovalla työllä. Jo taaperona hän ei ollut tavallinen lapsi. Hän oli nyt kokenut ammattilainen, joka matkusti kaupungista kaupunkiin ja jätti yleisön hämmästyksen valtaan. 7-vuotiaana Sammy astui valkokankaalle elokuvassa Rufus Jones presidentiksi. Hän näytteli Ethel Watersin rinnalla elokuvassa, joka uskalsi kuvitella mustan pojan presidentiksi. Elokuva oli hauska, mutta sillä oli painoarvoa. Aikana, jolloin mustat kasvot olivat harvinaisia Hollywoodissa, Sammyn viehätysvoima sytytti valkokankaan. Hänen laulunsa ja tanssinsa valloittivat sydämiä. Elokuva vihjasi tulevasta. Sammy ei ollut vain esiintyjä, hän oli voimavara. Hänellä oli harvinainen lahja saada ihmiset katsomaan ihonvärinsä yli, vaikka vain muutamaksi minuutiksi. Mutta näyttämöelämä tarkoitti uhrausta. Sammy ei koskaan käynyt koulua kuten muut lapset. Hänellä ei ollut pulpetteja, liitutauluja eikä koulun kelloja. Hän oppi tieltä, löytämistään kirjoista, tapaamistaan ihmisistä ja omistamistaan näyttämöistä. Hän opetti itselleen kieliä, soittimia ja taitoja, joita mikään luokkahuone ei voinut tarjota. Hänen tiedonjanonsa vastasi hänen esiintymishaluaan. Hän todisti, että suuruus ei aina tule koulusta. Se voi tulla intohimosta, sisusta ja mielestä, joka ei koskaan lakkaa haluamasta oppia. Vuonna 1943 kaikki muuttui. 18-vuotiaana 168 senttimetriä pitkänä ja 57 kiloa painavana Sammy kutsuttiin Yhdysvaltain armeijaan. Hän jätti näyttämön turvallisuuden ja astui paljon julmempaan maailmaan. Hän liittyi yhteen ensimmäisistä integroiduista yksiköistä, mutta yhtenäisyyden lupaus oli valhe. Armeija oli täynnä rasismia. Ensimmäinen sotilas, jonka hän tapasi, haukkui häntä herjaajaksi. Julma totuus iski häneen lujaa. Hänen lahjakkuutensa ei merkinnyt mitään univormussa. Hän taisteli selviytyäkseen, kohtaen taisteluita ja vihaa lähes joka päivä. Armeijan piti kasvattaa miehiä. Sammylle se mursi hänen viattomuutensa. Kohtaamansa kaltoinkohtelu oli järkyttävää. Kerran valkoiset sotilaat sieppasivat hänet ja maalasivat hänet valkoiseksi päästä varpaisiin pilkaten kaikkea mitä hän oli. Toisella kerralla he huijasivat hänet juomaan virtsalla maustettua olutta. Joinakin öinä he virtsasivat hänen päälleen. Hänen nenänsä murtui 3 kertaa. Eivätkä he olleet lopettaneet. He nöyryyttivät häntä pakottamalla hänet esiintymään, raaputtamalla herjauksia.
hänen otsaansa ennen kuin työnsivät hänet lavalle. Julmuus oli loputonta, tarkoituksena murskata hänet. Eräänä yönä sotilaat sitoivat hänet puuhun jäätävän kylmässä. Hän seisoi siinä avuttomana, kuten niin monet rotuterrorin uhrit ennen häntä. Kylmyys nieli hänen ihoaan, mutta kipu syveni. Se oli viesti, minne ikinä menetkin, mitä tahansa saavutatkin, muista paikkasi. Armeija ei suojellut häntä. Se katsoi muualle. Tuo yö jäi hänen mieleensä ikuisesti. Arpi hänen kehossaan ja sydämessään. Tilanne paheni. Yhdessä raaassa hyökkäyksessä joukko sotilaita pieksi häntä niin pahasti, että hän vietti 3 päivää sairaalassa. Piekseminen ei ollut sattumanvaraista, se oli rangaistus, mutta ketään ei asetettu vastuuseen. Armeija, jonka piti yhdistää amerikkalaiset, antoi vihan kyteä. Sami makasi sairaalasängyssä ja tajusi, että hänen oli selviydyttävä omin voimin. Kipu ajoi hänet synkkiin paikkoihin. Hän ajatteli kaiken lopettamista. Vihan paino, loputon julmuus melkein mursi hänet. Mutta jokin veti hänet takaisin. Liittyessään armeijan viihdeyksikköön hän löysi aseensa, äänensä, tanssitaitonsa, esiintymistaitojaan. Edes häntä vihanneet miehet eivät voineet kieltää sitä. Heidän suosion osoituksensa antoivat hänelle voimaa. Kun Sammy Davis Jr. palasi asepalveluksesta vuonna 1951, hän oli valmis valloittamaan maailman. Hän oli taistellut maansa puolesta ja nyt hän halusi taistella paikastaan showbisneksessä. Tämä tilaisuus koitti Kirossa, Sunset Boulevardin loistokkaimmassa yökerhossa. Oli maaliskuu 1951. Sammy, osana Will Maston trioa, oli lämmittelijänä Janice Pagen konsertissa. Ilta oli taianomainen, mutta saman vuoden Oscar-gaalan jälkeen tapahtui jotain uskomatonta. Sali täyttyi tähtien, kuten Humphrey Bogartin, Lauren Bealin, Cary Grantin, Marilyn Monroen ja Judy Garlandin esiintymisistä. He katsoivat lumottuna, kun Sammy antoi esityksen, joka teki hänestä tähden yhdessä yössä. Kohu oli pysäyttämätön. Varauksia virtasi sisään. Vuonna 1952 hän esiintyi Eddie Connerin Colgate Comedy Hour-ohjelmassa ja sai jopa $20 televisiopilottijakson ABC:ltä. Se oli ennenkuulumatonta mustalle viihdyttäjälle. Yksikään sponsori ei tukenut sitä, mutta Sammy oli jo läpimurtonsa tehnyt. Sierra Rose teki hänestä kaupungin puheenaiheen. Vain 3 vuotta myöhemmin, vuonna 1954, tragedia iski. Marraskuun 19. päivänä vasta 29-vuotias Sammy ajoi Cadillacillaan Las Vegasista Los Angelesiin. Yhdysvaltain valtatiellä 66 toinen auto peruutti hänen kaistalleen risteyksessä. Kolarissa auton äänimerkki painui hänen vasempaan silmäänsä. Vamma oli pysyvä. Hänet kiidätettiin Community Hospitaliin, mutta lääkärit eivät kyenneet pelastamaan silmää. Hän pysyi siellä vain 9 päivää. Ystävät, kuten Frank Sinatra, seisoivat hänen rinnallaan. Esitystarjouksia tuli 3-kertaisella taksalla entiseen verrattuna. Samilla oli aluksi silmälappu, sitten lasisilmä. Hän vitsaili kutsuen itseään yksisilmäiseksi neekeriksi, joka on juutalainen. Monet luulivat hänen uransa olevan ohi, mutta 8 viikkoa myöhemmin hän oli takaisin lavalla Syroosissa häikäisemässä Hollywoodin parhaimmistoa jälleen kerran. Tuo onnettomuus muutti Sammyn elämää toisella tavalla. Vuonna 1960 hän kääntyi juutalaisuuteen. Toipuessaan hän luki juutalaisten pitkästä selviytymiskamppailusta. Ystävä Eddie Conner oli antanut hänelle mutsan ja puhunut uskosta. Sammy tunsi yhteyttä. Hän sanoi aina olleensa ajatuksiltaan juutalainen. Monet pilkkasivat häntä, mutta hän uskoi, että mustana ja juutalaisena oleminen teki hänestä vahvemman. Hänestä tuli sitkeyden symboli ja hän puolusti kansalaisoikeuksia. Vaikka hänen maineensa kasvoi, Sammy kohtasi julmaa rasismia. 1950-luvun Las Vegasissa hän sai olla pääesiintyjänä keikoilla, mutta ei yöpyä hotelleissa, joissa hän esiintyi. Hän ei voinut kävellä pääovista sisään tai syödä ravintoloissa. Hän kieltäytyi hyväksymästä sitä. Hän vaati muutosta. Rat Packin avulla hän painosti kasinoita. 1960-luvun alkuun mennessä hän ansaitsi $25 viikossa Sandsissa ja hänestä tuli ensimmäinen musta viihdyttäjä, joka asui rajaseudulla. Vuoteen 1971 mennessä Las Vegasin hotellit lopettivat vihdoin virallisen rotuerottelun. Sammy auttoi siinä. Sammy oli enemmän kuin laulaja. Hän oli monien kykyjen mestari. Hän opetteli itselleen rumpujen, trumpetin, pianon, vibrafonin ja paljon muuta. Hän osasi matkia ääniä, tehdä imitaatioita, kertoa vitsejä, tanssia ja jopa esittää asetemppuja. Hänen shownsa olivat täynnä yllätyksiä. Hän ansaitsi lempinimen Mr. Show Business,
koska kukaan muu ei osannut tehdä kaikkea. Vuonna 1956 Sammy valloitti Broadwayn myrskyn lailla. Mr. Wonderful sai ensi-iltansa 22. maaliskuuta. Show oli kirjoitettu juuri hänelle, mikä oli lähes ennenkuulumatonta mustalle tähdelle tuolloin. Kriitikot vihasivat sitä. New York Times kutsui sitä äänekkääksi ja keskinkertaiseksi. Mutta Samin viehätysvoima täytti katsojat. Esitys keräsi 383 esityskertaa ja ansaitsi $225 kustannuksensa takaisin. Hän jopa muutti jokaisen esityksen joksikin uudeksi. Hän selasi mukanaan yökerhoesiintyjänsä. Hänen isänsä ja setänsä liittyivät hänen seuraansa lavalla. Myös nuori Gepardi Rivera oli osa näyttelijäkaartia. Lavan ulkopuolella Sammy järjesti villejä juhlia ja hänellä oli korkean profiilin romansseja. Hän teki Broadway-historiaa. Vuonna 1964 Sammy teki jälleen historiaa Golden Boylla. Se sai ensi-iltansa 20. lokakuuta. Hän näytteli mustaa nyrkkeilijää, joka on rakastunut valkoiseen naiseen. Kun hän suuteli tätä lavalla, se herätti kohua. Pommiuhkauksia ja tappouhkauksia seurasi, mutta Sammy pysyi lujana. Hänen suorituksensa toi hänelle Tony-ehdokkuuden. Tänä aikana hän marssi myös Martin Luther King Jr.'in rinnalla elokuvassa Selma. Sammy vaaransi kaikkensa uskomustensa puolesta. Hänen shownsa pakotti yleisön kohtaamaan karut totuudet. Sammy ei jäänyt lavalle. Vuonna 1958 hän näytteli elokuvassa Anna Lukkasta. Siinä oli kokonaan musta näyttelijäkaarti ja se käsitteli vaikeita aiheita. Vuonna 1959 hän nousi valkokankaalle elokuvassa Porgy ja Bess yhdessä Sidney Poitierin ja Dorothy Dandridgen kanssa. Vuoteen 1969 mennessä hän loisti Bob F.S.Y. and Sweet Charity-sarjassa. Hän liittyi myös Rat Packin elokuvissa Oceans 11 vuonna 1960 ja Robin and the Seven Hoods vuonna 1964. Sammy avasi ovia mustille näyttelijöille Hollywoodissa. Televisiossa Sammy oli kaikkialla. Hän esiintyi Ed Sullivan Showssa, The Tonight Showssa ja monissa muissa. Vuonna 1966 hän käynnisti Sammy Davis Jr. Shown NBC:llä. Hän oli yksi ensimmäisistä mustista viihdyttäjistä, jotka johtivat parhaaseen katseluaikaan suunnattua verkoston varieté-ohjelmaa. Suuret tähdet, kuten Elizabeth Taylor ja Richard Burton, liittyivät häneen. Hän työskenteli kovemmin kuin kukaan muu ja antoi kymmeniä haastatteluja viikossa ohjelman mainostamiseksi. Hänen menestyksensä auttoi muita mustia artisteja löytämään paikkansa televisiossa. Frank Sinatran ja Sammy Davis Jr.'in ystävyys alkoi vuonna 1941. Sammy oli vasta 15-vuotias. Hän esiintyi Will Maston Trion kanssa Detroitissa. Frank oli 26-vuotias ja kiertueella Tommy Dorsin orkesterin kanssa. Heti kun Frank näki Sammyn lavalla, hän tiesi todistavansa jotain erityistä. Seuraavan vuosikymmenen aikana Frank keksi jatkuvasti tapoja auttaa Sammyä. Vuonna 1947 Frank varmisti, että Will Maston Trio oli hänen ensiesiintymisensä Capitol-teatterissa New Yorkissa. Tuo hetki antoi Samille valtavan läpimurron ja muutti hänen elämänsä ikuisiksi ajoiksi. Frank ei ainoastaan avannut ovia, vaan hän puolusti Sammyä silloin, kun sillä todella oli merkitystä. Vuonna 1950 Sammy käännytettiin pois Copacabanasta New Yorkissa hänen rotunsa vuoksi. Frank oli raivoissaan. Hän vaati Sammyä palaamaan seuraavana iltana. Tällä kertaa Sammy otettiin tervetulleeksi. Frank ei jäänyt siihen. Hän otti kantaakseen siihen, että käveli Sammyn kanssa sisään, istui samaan pöytään ja kieltäytyi keikoilta klubeilla, jotka eivät kohdelleet Sammyä tasavertaisena. Aikana, jolloin mustat viihdyttäjät joutuivat käyttämään erillisiä sisäänkäyntejä ja hotelleja, Frankin teot olivat rohkeita ja vaarallisia. Kun Sammy melkein kuoli auto-onnettomuudessa vuonna 1954 ja menetti vasemman silmänsä, Frank puuttui asiaan uudelleen. Hän maksoi sairaalalaskut ja toi Sammyn Palm Springsiin toipumaan. Frank ei antanut Samille sijaa itsesäälille. Hän käski Sammyn palata lavalle tai menettää kaiken. Muutaman viikon kuluessa Sammy oli takaisin yleisön edessä. Hänen rohkeudestaan tuli legendaarinen. Sammy ihaili Frankia niin paljon, että hän yritti kopioida hänen tyyliään, jopa tämän hiusten kiharaa. Heidän ystävyytensä näytti maailmalle, miltä todellinen uskollisuus näytti. Se antoi Sammylle voimaa murtautua Hollywoodin sisäpiiriin. Vuonna 1960 maailma näki tuon ystävyyden loistavan valkokankaalla. Oceans 11 sai ensi-iltansa Las Vegasissa 3. elokuuta. Elokuvan pääosissa olivat Frank, Dean Martin, Sammy, Joey Bishop ja Peter Lawford. He näyttelivät toisen maailmansodan veteraaneja
jotka tekivät massiivisen ryöstöretken. Kulissien takana Rat Pack kuvasi kohtauksia öisin ja esiintyi livenä Sandsilla ja muissa klubeissa aamunkoittoon asti. Samy näytteli Josh Howardia, joka oli keskeinen osa suunnitelmaa. Elokuva tuotti lipputuloissa $5,5 miljoonaa, mikä on noin $55 miljoonaa nykyrahassa. Tuo viimeinen otos Rat Packista kävelemässä nimikyltin edessä olevan kasinon ohi muuttui ikoniseksi kuvaksi. Samy ei ollut enää apuri, hän oli yksi tähdistä. 1950-luvun lopulla Samy ansaitsi jopa $25 viikossa Las Vegasissa, mutta vaikka hän täytti teatterit, hän ei voinut yöpyä hotelleissa, joissa hän esiintyi. Rotuerottelu pakotti hänet pysymään kilometrien päässä länsipuolella. Samy ei antanut periksi. Hänestä tuli ensimmäinen musta viihdyttäjä, joka sai ilmaisen majoituksen ja ravinnon rajaseudulla. Se auttoi murtamaan värimuuria Las Vegasissa. Hän jatkoi ponnistelujaan, tuki kansalaisoikeusmielenosoituksia ja osti osuuden Tropicanasta. Kun Nevada sääti vuonna 1971 lain, joka lopetti hotellien syrjinnän, se oli osittain Samyn ansiota. Kun hän kuoli vuonna 1990, Las Vegas himmensi valonsa hetkeksi. Kaupunki, joka aiemmin hylkäsi hänet, kunnioitti häntä nyt kuin kuningasta. Samy jätti jälkeensä elokuviin myös Oceans 11 jälkeen. Hän näytteli elokuvassa Sergeants 3 vuonna 1962 elokuvan The Rat Pack kanssa. Elokuva tuotti $4,3 miljoonaa. Samylla oli jopa John Waynelta lainattu hattu. Vuonna 1964 hän näytteli elokuvassa Robin and the Seven Hoods. Elokuva sekoitti musiikkia, komediaa ja gangsteridraamaa. Samy näytteli Williä, joka pärjäsi Frankin, Deanin ja Bing Crosbyn rinnalla. Nämä elokuvat eivät olleet vain hauskoja. Ne osoittivat, että Samy oli tähti omalla tavallaan. Hän auttoi muuttamaan Hollywoodin näkemystä mustista viihdyttäjistä. Mutta Samyn elämä ei ollut pelkkää kuuluisuutta. Vuonna 1957 hän rakastui Kim Novakiin. Tämä oli yksi Hollywoodin suurimmista tähdistä. He tapasivat Steve Allenin ohjelmassa. Pian he viettivät lomia yhdessä ja tapasivat jopa toistensa perheitä. Mutta rotujen väliset suhteet olivat tuolloin vaarallisia. Vain 4% amerikkalaisista hyväksyi ne. EMTT-tilin lynkkaus oli vielä tuoreessa muistissa. Samy ja Kim yrittivät pitää asiat salassa. Samy piiloutui peittojen alle autoissa. He tapasivat rantahuvilalla Malibussa. Mutta tammikuussa 1958 juorupalsta väitti virheellisesti heidän olevan kihloissa. Uutinen levisi kulovalkean tavoin. Studiot panikoivat. Mafia puuttui asiaan. Columbia Picturesiin kytköksissä olevat mafioosot sieppasivat Samyn. He käskivät Samyn lopettamaan suhteen Kimin kanssa tai menettämään jäljellä olevan silmänsä. Tai mikä pahempaa, jopa mafiapomo Sam Giannana sanoi, ettei pystyisi suojelemaan Samyä Hollywoodissa. Samy oli kauhuissaan. Tammikuun 7. päivänä 1958 hän erosi Kimistä. Hän ei halunnut. Hänellä ei ollut vaihtoehtoa. Muutamaa päivää myöhemmin, tammikuun 10. päivänä, hän meni naimisiin mustan laulajan Lori Whiten kanssa. Se oli teeskentelyä miellyttääkseen mafiaa ja lehdistöä. Hän maksoi naiselle jopa $25. Sinä yönä hän oli niin epätoivoinen, että yritti kuristaa naisen. Myöhemmin hänen avustajansa löysi hänet yksin aseen kanssa. Avioliitto päättyi huhtikuussa. Samyn rakkaustarina Kimin kanssa oli maksanut hänelle lähes kaiken. Se osoitti, kuinka vaarallista oli kyseenalaistaa rotusäännöt 1950-luvun Amerikassa. Sammy Davis Juniorin avioliitto May Brittin kanssa vuonna 1960 oli enemmän kuin vain kahden ihmisen liitto. Se oli suora haaste yhdelle Amerikan rumimmista tabuista. Tuolloin rotujen välinen avioliitto oli laitonta 31 osavaltiossa. Gallup-kysely vuodelta 1958 osoitti, että vain 4% amerikkalaisista kannatti mustien ja valkoisten avioliittoja. Pariskunnan suunnitelma mennä naimisiin Hollywoodin temppelissä kariutui sen jälkeen, kun synagoga sai pommiuhkauksia ja varoituksia väkivaltaisuuksista. Heillä ei ollut muuta vaihtoehtoa kuin siirtää seremonia Davisin Hollywood Hillsin kotiin. Frank Sinatra ja Peter Lawford seisoivat heidän vieressään todistajina. Sekä Samy että May olivat kääntyneet juutalaisuuteen ennen häitä.
Heistä tuli yksi harvoista parrasvaloihin nousseista mustajuutalaisista eri rotujen edustajista. Heidän rohkeutensa hinta oli korkea. Hakaristeja ilmestyi heidän tontilleen. Britt menetti sopimuksensa 20 TH Century Foxin kanssa. Davisilta evättiin kutsu presidentti Kennedyn virka-anastujaisiin vuonna 1961, kaikki sen takia, ketä hän päätti rakastaa. Perheen perustaminen toi mukanaan omat koettelemuksensa. Heillä oli tytär Tracy, joka syntyi vuonna 1961. Myöhemmin he adoptoivat 2 poikaa, Markin ja Jeffin. Viha ei loppunut. Ihmiset selasivat rasistisia nimikylttejä heidän autoihinsa. Heidän kotinsa oli turmeltu hakaristeilla. Sammy ja May yrittivät suojella lapsiaan ympäröimällä heidät ystävillä, jotka arvioivat heitä lahjakkuuden, eivät rodun perusteella, mutta tuon kuplan ulkopuolinen maailma saattoi olla julma. Tracy kertoi myöhemmin tunteneensa olonsa joskus turvalliseksi, mutta järkyttyneensä piirinsä ulkopuolella kohtaamastaan rasismista. Britin ura oli ohi. Studiot uskoivat, ettei kukaan halunnut nähdä valkoista näyttelijää naimisissa mustan miehen kanssa. Eron jälkeenkin Sammy pysyi aktiivisena lastensa elämässä. Hän auttoi heidän juutalaisessa koulutuksessaan ja tuki poikansa bar mitzvaa. Vuonna 1968, 8 avioliittovuoden jälkeen Britt haki avioeroa. Hän vetosi äärimmäiseen julmuuteen ja henkiseen kärsimykseen. Samin suhde laulaja Lola Fanan kanssa oli murtokohta, mutta heidän ongelmansa olivat syvemmällä. Samin loputtomat kiertueet ja julkisen vihan paine jättivät vähän tilaa perheelle. Eron jälkeen Samin maailma romahti. Hän vajosi huumeiden ja alkoholin kynsiin. Kokaiini ja amylnitriitti olivat hänen pakopaikkansa. Hänen Beverly Hillsin kotinsa muuttui villiksi juhlapaikaksi, jonne julkkikset tulivat juomaan ja käyttämään huumeita. Lavalla hän loisti. Lavan ulkopuolella hän oli usein humalassa, pilvessä ja hallitsematon. Kuilu hänen kuuluisuutensa ja yksityisen kurjuutensa välillä leveni. Vuonna 1970 Sammy meni naimisiin tanssija Altaf Goren kanssa. Pastori Jesse Jackson toimi vihkijänä. He adoptoivat pojan Manin vuonna 1989, vain vuotta ennen Samin kuolemaa. Alvisi toi hänelle jonkin verran vakautta, mutta heidän elämänsä oli kaikkea muuta kuin rauhallista. Heidän kartanostaan tuli surullisen kuuluisa villeistä juhlistaan. Huhut pyörivät vaimonvaihdoista ja orgioista. Kaiken tämän ajan Altavisi pysyi Samin rinnalla, kun tämä taisteli riippuvuutta ja myöhemmin kurkkusyöpää vastaan. Samin kuoleman jälkeen vuonna 1990 naiselle jäi yli $7 miljoonaa verovelkaa. Hän menetti heidän kotinsa ja suurimman osan omaisuudestaan. Hän taisteli oman alkoholiongelmansa kanssa ja eläi köyhyydessä, surullinen kontrasti heidän entiselle loistolleen. Silti hän taisteli pitääkseen Samin muiston elossa, järjestämällä muistotilaisuuksia ja tekemällä hyväntekeväisyystyötä. Samin peliriippuvuus auttoi häntä tuhoamaan hänen taloudellisen tilanteensa. Hän ansaitsi urallaan noin $50 miljoonaa. Välillä hän tienasi jopa $185 yössä, mutta kuoli jääden IRS:lle yli $7 miljoonaa velkaa. Hän saattoi tuhlata $40 yhdessä yössä pöydissä. Toisin kuin Sinatra, jonka velat usein annettiin anteeksi, Samin täytyi maksaa tappionsa. Huonot liikesopimukset ja hämärät verohelpotukset lisäsivät hänen ongelmiaan. Myös hänen anteliaisuutensa vaikutti asiaan. Hän tuki monia ihmisiä ja kulutti paljon yli varojensa. Kesäkuussa 1972 hän nousi listaykköseksi ensimmäistä ja ainoaa kertaa. Hänen versionsa kappaleesta The Candyman nousi Billboard Hot 100 listan ykköseksi. Se myi yli 2 miljoonaa kappaletta ja toi hänelle kultalevyn. Tämä oli yllättävää, sillä Sammy vihasi kappaletta aluksi, mutta sen suloinen sävelmä ja hänen viehätysvoimansa valloittivat uuden sukupolven faneja. I've Got to Be Me -kappaleesta tuli hänen hymninsä. Vuonna 1968 julkaistun kappaleen viesti täysillä elämisestä ja uskollisena pysymisestä kertoi Samin taistelusta identiteettinsä puolesta. Hän kohtasi rasismia, uskonnollisia ennakkoluuloja ja oli jopa menettänyt vasemman silmänsä vuoden 1954 auto-onnettomuudessa. Mutta hän ei koskaan antanut näiden asioiden murtaa itseään. Hän päätti usein konserttinsa kappaleella, muuttaen jokaisen esityksen uhman ja toivon ilmaisuksi. Las Vegasista tuli hänen valtakuntansa. 1960-luvun lopulla hän ansaitsi siellä jopa $25 viikossa. Hän auttoi muuttamaan kaupungin rasistisia tapoja vaatimalla
tasa-arvoista kohtelua. Hänen ohjelmansa olivat häikäiseviä sekoituksia laulua, tanssia, esityksiä ja komediaa. Hänen menestyksensä auttoi tekemään Las Vegasista viihdepääkaupungin. Hänen kasvonsa näkyvät edelleen kasinoiden seinillä ja mainostauluilla pysyvänä kunnianosoituksena. Myös televisiossa Sami mursi muureja. 1960- ja 1970-luvuilla hän loi valaisevia ohjelmia kuten The Ed Sullivan Show ja The Tonight Show.